Meillä on todella mielenkiintoinen yllätyksellinen ilta. Nimittäin on suuremmoista kokea, että tätä Sateet lähetä iltaa ja näitä tilaisuuksia arvostetaan ihan ympäri Suomea. Ja kun tässä jokunen aika sitten otin yhteyttä Remuun ja pyysin, että jos hän voisi tulla vierailemaan tänne meidän Sateet lähetä iltaan, niin hän sanoi heti puhelimessa, että ilman muuta. Ja hän sanoi, että hän on sellainen mies, että kun hän jotakin lupaa, niin hän myöskin sen täyttää. Eli hän on todella lupauksensa mittainen mies. Ja ajatelkaa, Remulla olisi ollut tänä iltana Tallinnassa tärkeä tapaaminen. Hän piti tätä iltaa tärkeämpänä täällä Sateet lähetä illassa, siirsi sen ja tuli tänne ja sitten perjantaina on siellä Tallinnassa. Remu, tutko tähän ihan pari ihanaa kysymystä tee sinulle, ole hyvä. Kyllä sä kehtaat, joo. Tosi miehet kehtaa. Eikö niin, että kaikki halutaan jotakin kuulla Remulta? Joo, hienoa. Remu ihan ensimmäinen. Joo. Tänne vaan vieraaksi, nyt pitää jättää höblää jo. Tiedätkö, Maran kanssa tuossa tultiin kyllä siihen tulokseen, että kyllä ihmiset odottaa, että jokunen spiikkaus sulta. Ja Voi laulaa Gedeonin tässä. Joo, elikkä Remu, ensimmäisenä sinulla on... Rupee tenttaa mua niin. Tiedätkö, sulla on sellainen aarre kuin uskova äiti. Mitä Remu, uskova äiti on merkinnyt sinun elämässä? No tietenkin se nyt on kaiken A ja O tietysti ja se, että vaikka nyt uskoo ja rukoilee ja tekee vaikka mitä, niin mutsi on ihan, en mä nyt piti sanoakaan, mutta sillä tavalla ihmeessä, että kun miten hänen lapsille käy näin huonosti, että toinen menee sinne ja toinen tänne ja mielessä ajattelee sitä, että mitä pahaa hän on tehnyt itse. Mutta ei se aina joudu siitä, että täällä on niin monta eri reittiä, mitä ihminen voi kulkea ja se valinta on aina tietenkin oma. Remu Aaltonen, sä oot todella nähnyt hyvin paljon tätä Suomen niemeä ja mitä sä sanoisit tänä päivänä vuosikymmeniä kiertäneena bändien kanssa eri puolilla Suomea, niin mitä sä sanoisit tänä päivänä Suomen nuorista, mihinkä ollaan menossa? Jotenkin mulla on semmoinen fiilis, että ne on enemmän omatahtoisia ja tietävämpiä. Niillä on paremmat eväät kuin joskus 50-luvulla syntyneitä. Ne katselee enemmän itseänsä vielä peilistä ja vanhanakin ihmisenä ne ihmettelee, että miten mä oon vanhettunut niin hirveästi, miksi mä oon tämän näköinen. Mutta eikä ne ymmärrä sitä asiaa, että kaikki johtuu aina jostain ja peili ei valehtele. Mutta skidit on semmoisia, että ei ne ajattele oikeastaan, ne on jotenkin semmosia, sanotaan nyt näin, että ne elää enemmän hetkessä. Ja niiden ajatus on nopea, ne sanoo heti, miten mieltä on. Yleensä pitää vielä puheensa, mitä vanhemmat ei tänä päivänä niin enää paljon tee. Ne on vähän mennyt liian vanhanaikaisesti. Eli Remu, sä sait kokea ja sun sukulaiset myöskin tässä jokunen aika sitten olit tuolla Vantaalla Helsingin läheisyydessä niin mielenkiintoisessa tilaisuudessa. Mitä tapahtui? Missä tilaisuudessa? Hautajaisissa? Eikö siellä, missä oli se tanskalainen tyyppi? Siellä oli joku mun hullu serkku soitti mulle ja sanoi, että nyt äkkiä tänne, täällä on erikoinen äijä. Mut pamahti toi jalka yhtäkkiä. Mä ajattelin, että mikä sitten jotain, kun turppas, kun se oli kuin Jorinin juuret. Sitten mä ajattelin, että mitä nyt pitää tehdä. Ja lekuri sanoi, että sieltä on mennyt poikki joku akillesjännä. Mä sanoin, että miten se voi mennä poikki. Menen siinä ihan omiin nimiin, vaikka mä huomaan mitään. Niin sitten mä kuulin sitten, että siellä on semmoinen ihme taikatemppuuli, että se pani, että mä ajattelin, että no nyt pitää mennä sinne, jos laittaa tuon jalan kuntoon. Ja se heitti jotain mumisi se ukko sit siinä ja tanskalainen äijä, ihan kun se oli kuuma perunan suussa ja tuommoista, niin mä ajattelin, että piti kättä tuossa mun jalan päällä. Ja sitten se sanoi, että no nyt se on hyvä. Mä sanoin, että no joo, aamen, halleluja, potslojo. No, sitten se sanoi mulle, että me soittaa rumpuja. Mä sanoin, että no ilman muuta. Sitten mä unohdin koko ajan, että hei. Tuo jalkahan piti olla kipeä, mutta se toimi kuin väärä raha. Meni jakeluun ja tietysti sitten mä ajattelin, että ei tässä piti tanhuumaan mennä, mutta tuommoinen pieni kosketus, en mä tiedä, että oliko se Lennä leppäkerttu vai mitä se heitti siinä, mutta toimi. Amen, toimi! Annetaan Remu Aaltoselle mahtavat aplodit. Kiitoksia Remu.